Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, ja tässä tulee muutama sananen yleisradiosta. Tai pikemminkin siitä, mitä kaikkea tyhjänpäivästä se massiivisella budjetillaan tuottaa ja miksi sen budjetista olisi aivan ensisijaisen tärkeää leikata. Öö, eduskuntavaalit on tulossa olen siis Uudellamaalla ehdolla, muistakaa äänestää. Ja tietysti eduskuntavaaleja alla erilaiset yleisradiota puolustavat intressiryhmät on herännyt lobbaamaan tämän massiivisen budjetin puolesta ja sen kasvattamisen puolesta. Esimerkiksi Ylen toimitusjohtaja Merja Yläanttila oli muutama päivä sitten haastattelussa. Ja kun oikeastaan mitään muuta hyvää argumenttia ei ole, niin, niin tuota, tämä pro porukka on keksinyt, että Ylellä on sellainen huoltovarmuus ja, ja tuota, kriisitehtävä ja poikkeusaikatehtävä, jonka takia Ylen massiivisesta budjetista ei missään tapauksessa saa leikata euroakaan ja samaa toisti myös, myös tuota Merja anttila Mutta kysymys herää, että kun valtion, tai Ylen budjetti on 575 miljoonaa 800 000 euroa, niin eikö tältä tosiaan euroakaan voisi niistä? Tai 10 miljoonaa tai 100 miljoonaa? Ilmeisesti ei, jos, jos tuota pro yle on uskominen. Kun kokoomus tuossa viime vuoden puolella vaihtoehtobudjetissaan ilmoitti, että Yleltä pitäisi leikata reilu 100 miljoonaa euroa, niin tietysti ex yleläinen nykyinen viestintäministeri Timo Harakka sitten puuttu asiaan ja maalaili tietysti kaikki mahdolliset kauhukuvat siitä, mitä voisi tapahtua, jos yleitä leikataan eurookaan. Ja tietenkin tämä sama vanha kunnon, kunnon huoltovarmuusargumentti toistettiin myös. Ö, henkistä huoltovarmuutta, siitä puhuu Timo Harakka. No, te tulette kohta näkemään, mitä tämä henkinen huoltovarmuus oikeasti tarkoittaa tai on tarkoittamatta. Samoin Demarilehden päätoimittaja Petri Korhonen ää, puhui siitä, että et jos tota, halutaan infosodassa enemmän kynisen, niin yleisradiolta leikataan. Ja samaa tämmöistä pelottelua oli tämä, ja, ja, vedottiin siihen, että no, mitä useimmat isänmaalliset kokoomuspäättäjät sitten ajattelisivat, jos joku haluaisi leikata Suomen uusimmasta Stinger-ohjuskaupasta. No voin sanoa, että et, tuota, Stinger-ohjuksilla ja yleisradion tuotannolla aika paljon eroa, niin infosodassa kun tuota, ihan oikeassakin sodassa, että tutta kohta näkemään, mitä kaikkea tyhjenpäivästä tällä tai, ja, no Sitten vielä tietysti vihreiden oma propaganda äh, esitti, että jos leikkauksia tehdään, niin sitten heti lasten ja nuorten ohjelmat menee ja kaikkea muuta. Tämä on ihan höpölöpöä, äh, ja, ja oikeastaan se siis suuri osa näistä Yleisradion nuorten ohjelmista onkin syytä leikata tutta kohta näkemään, miksi. Mutta mitä kaikkea sitten tällä rahalla saadaan? Mitä saadaan sillä lähes kuellasalla miljoonalla eurolla? näillä massiivisilla bonuksilla, esimerkiksi Yleisradion toimitusjohtajalle maksattavilla keskituloisen henkilön vuosipalkan kokoisilla bonuksilla. Mitä kaikkea sillä saahan? Mitä saahan sillä rahalla, jonka eteen 100 000 suomalaista joutuu maksamaan kaiken ansiotuloveronsa joka vuosi? Uskokaa tai älkää, tämä Yleisradion budjetti siis syö 100 000 suomalaisen vuosittain maksamat, palkastaan maksamat ansiotuloverot. Joka vuosi siis. Eikö, ole, eikö senttiäkään ole varaa leikata tästä? No katsotaan, mitä tällä rahalla sitten saa? No tällä saa esimerkiksi Yle Kioskin toimituksen vittulemassa suomalaiselle veromaksajalle TikTokissa siitä, että on uskaltanut kyseenalaistaa Yleisradion rahoituksen koon mielekkyyden. Jo ihan tämä itsessään on mun mielestä syy sille, että Yleisradion budjetti pitäisi puolittaa ja opettaa näille ylimielisille toimittajille, että mitä tarkoittaa, kun veronmaksajille vittuille. Mutta, Uh, on täällä paljon muutakin. Esimerkiksi uh, YouTuben, uh, tuota, YouTubessa niin on valtava määrä Yleisradion uh, kanavia. On Yle-Areenaa, Perjantai-Dokkareita, Pikkukakkosia uh, ja Jaakko-kesoja ja Galaksia, kaikkea mahdollista. All-X-paneelia ja kaikki mahdollinen feministinen hömpötys tietenkin. Hurja määrä erilaista tarjontaa. Instagramissa tismalleen sama homma. Kymmeniä kanavia uh, Yleisradion tuotantoa uh, ja sama homma. Kiinan valtiollisessa vakoilusoftassa, äh, TikTokissa. Täälläkin on monta erilaista äh, Yleisradion kanavaa. Facebookissa äh, aivan massiivinen määrä. Vielä näitä kaikkia enemmän. Jokainen paikallistoimitus, Yle Pohjanmaa, Yle Lahti, Svenska Yle, kaikki mahdollinen on täällä. Aivan mielipuolinen määrä Yleisradion ylläpitämiä. Jatsklubi, Yle... No, ka, siis, Mieletön määrä työtä tehdään tuolla Yleisradion toimituksessa, että saadaan pidettyä tämmöinen määrä näitä tuota sosiaalisen median tilejä auki. Me saadaan myös Twitchiin, eli tänne pelistriimous platformille, niin oma e-urheilukanava. Voidaan kysyä, että onko tämä niin kuin tarpeellista. Nimittäin nämä jokainen näistä somekanavista, mitä on, niin nämä kilpailee yksityisen palvelutuotannon kanssa. Ne palvelee sisällöntuottajien kanssa, ne pal niin kuin minun kanssa esimerkiksi. Minä joudun maksamaan palkastani maksimimäärän yleveroa, jotta nämä ihmiset, joille veromaksajien rahat on täysin yhdentekeviä, jotka... Virtuaalisesti alkoo turpaansa meille veronmaksajille, niin, niin saavat tehdä tätä kontenttia tänne, joka kilpailee suoraan minun tekemän kontentin kanssa. Jo itsessään se on aivan pöyristyttävää, että Yleisradio on annettu paisua tämmöiseen tuota, mittakaavaan kilpailemaan yksityisen palvelutuotannon kanssa. Toinen asia, mikä on erikoista, mitä te ette nyt kaikissa kanavissa nähnyt, kun niitä ei käyty läpi, niin Yleisradiohan siis tarjoaa nämä samat palvelut täällä, täällä tuota, äh, omalla yleisivulla, yle.fi tai Yle Areenassa. Äh, lähestulkoon kaikissa näissä kanavissa on ohjaus Yleisradion omalle sivulle, ja tämä onkin kohtuullisen selkeä merkki siitä, että Yleisradio on äh, tuota, sisäisesti yrittää saada liikennettä erilaisilta ulkoisilta yksityisiltä platformeilta tänne omalle äh, tuota, nettisivulleen, jotta he pystyvät argumentoimaan toimaan sitä vastaan, että jos joku haluaa leikata yleisradion budjettia, niin voidaan osoittaa, että no näin ja näin monta miljoonaa kävijää on, on täällä meidän sivulla ja suomalaiset hirveästi tykkää. Mutta lopulta ö, iso osa sitä liikenteestä on ohjattu esimerkiksi Facebookin kautta tänne sivulle. Ja, no mitä kaikkea täältä sitten löytyy täältä areenoista ja muusta? No, täällä on tietenkin kaikki feministinen hömppä, lukuisat erilaiset tuota, naisasia-podcastit, nice on tietysti eco, tai niin sanottua tämmöistä ekoaktivistipelottelua, jolla nuorten ilmastoahdistusta ja mielenterveysongelmia ruokitaan. On tuota, tietysti erilaisten mediavaikuttajien omat podcastit, on tarinoita vessasta, hei maan, tietysti vasemmistovaikuttajien omia roolipeli-iltoja, tuota, on pillupäiväkirjoja, aupareja ties vittu Ja niin edespäin, niin edespäin. Tietysti saamelaisaktivistien omat reality ja, ja, omat tuota, tuota, kolumnit, Somevaikuttajien reality show't, konemiehet, juut, tubettavat konemiehet, UFO-tutkijat, lisää reality-TV:tä somevaikuttajilta ja singut paljana ja ties vaikka mitä älytöntä hömppän Niin kysykää nyt itseltänne. Onko tämä 575 miljoonaa euron vuosibudjetti, joka siis kasvaa jatkuvasti ja on muutaman vuoden päästä jo yli 600 miljoonaa euroa, onko tämä perusteltu? Onko mikään näistä sosiaalisen median kanavista aidosti perusteltu? Minun mielestä ei. Mun mielestä Yleisradion pitäisi tuottaa kaikki sisältönsä yle.fi-sivulle, nettisivulle tai sinne areenaan. Ainuttakaan yksityisessä mediassa yksityisten sisällöntuottajien kanssa kilpailevaa Äh, tuota, kanavaa, oli se sitten Instassa, TikTokissa, YouTubessa tai missä tahansa, yleisradion ei tulisi ylläpitää. Tämä on veronmaksajien rahoilla, rahoilla suomalaisia yrittäjiä vastaan kilpailemista, eikä missään tapauksessa äh, tämmöistä tulisi sallia. Tietysti ä, asia erikseen on esimerkiksi urheilusisällöt, jotka nekin mun mielestä, so, suoma, mä sanon nyt ihan suoraan, suomalaiset on niin ä, etuoikeutettua kansaa, että he haluaa, että joku toinen maksaa heille hiihtokilpailut tai olympialaiset tai formulat tai, tai mitä taas on, onko yleinen näytäformuloita, mutta mulla on ongelma siis se, että kun minä haluaisin käyttää itse nämä omat rahani kaikkeen semmoisen kulttuuriin, mihin minä haluan, ja nyt ne niistetään multa ja Yle ostaa niillä vaikka jalkapallokisoja tai hiihtokisoja tai mitä tahansa, joita ei kiinnosta mua pätkän verta. Niin siinä argumenttina sitten tuntuu olevan se, että no, et kun me halutaan katsoa sitä jalkapalloa. No, maksakaa siitä sitten. Jos Yleisradio poistettaisiin, niin teillä olisi enemmän rahaa ostaa ne jalkapallokisat tai hiihtokisat jostain yksityiseltä puolelta. Mutta tällä hetkellä Yleisradio on levittäytynyt niin valtavalle, alueelle yksityistä palvelutuotantoa ja yksityistä sisällöntuotantoa, että se ei ole niin kuin tosikaan. Tästä Yleisradion 500, 75 miljoonaa euron budjetista pystytään helposti leikkaamaan puolet. Mä uskon, että vielä kymmenellä miljoonalla Yleisradio pystyisi tuottamaan ne palvelut, mitkä olisi mun mielestä kohtuullisia. Eli heillä olisi jonkinlainen uutistoimitus, yksi valtakunnallinen radiokanava, yksi valtakunnallinen TV-kanava asiaohjelmilla ja siihen päälle vaikka suomalaisen audiovisuaalisen tuotannon konservointi tuota velvoite. Todennäköisesti vieläkin sillä pärjätäisi ihan mainiosti. On aivan ilmiselvää, että, että tämmöinen äh, hallintokolossi, joka on levittäytynyt näin laajalle äh, alueelle yksityisen sektorin äh, liiketoimintaa haittaamaan markkinahäiriöksessä sinne, niin totta kai täytyy leikata. Se on aivan ilmiselvää. Toisin sanoen, toistan vielä, ei ole mitään syytä, miksi Yleisradion budjetin pitäisi kasvaa, eikä ole myöskään mitään syytä olla leikkaamatta siitä. Eli ei muuta kuin ensi hallituskaudella sakset käteen, nips naps, palautetaan Yleisradio ruotuun ja palautetaan se omien ydintehtäviensä äärelle. Sen pidemmittä puheitta, me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.